Lumilauta vastaan vesilauta part 3. Kaikki on varmaan koko kesän miettinyt, miten tää lumilautasta pärjää veden. No nyt otetaan testiin. Tässä huomataan erot. Vake on leveä ja jäykkä. Lumilauta kapea ja löysä. Pysyy sitä pystyy. Mitä luun? Pysyy. Nyt on lähtö. Huonosti tosi. Pystys pysytti. Lauta kyllä tarras tosi kovasti tohon veteen. Kääntäminen poikittain sekä kunnon kanttailu oli alkuun tosi kuumottavaa. Vähän kuin olisi ollut taas evät laudas, mut kuitenkin paljon kiikkerää. Nopeasti siihen sit tottui, niin alettiin kastelee obstaakkeleen. Eka vähän fiftari pressiin ja heti perään sama nessiin. Pikku kikkeristä kokeiltiin miten hyvin tää ländää. Sitten vähän rajumpaa kanttiin. Ei olisi kyllä heti uskonut, että airtrickit onnistuu. Eikä edes Porsches kantti tökännyt. Suju niin hyvin, että piti se Fortumistakin lumet pyyhkiä. Seuraavan vuorossa olikin backrolli. Vesilähtö. En olisi kyllä uskonut, että pystyy tuohon. Kyllä tuohon niinku puree tuohon veteen tosi kovaa. Ja odottaa, että toi kiristyy tuon köys. Aika hyvin toimii myös toi Google Home-ohjaus. Siitä voisi kertoa vähän lisää myöhemmin. Loppuu yksi Meksikarolli ja uima kouluun. Pitäisikö vielä testaa laskettelusukset vesillä vai joko pistää piisaa? No, miltä tämä tuntui? Yllättävän hyvin toimii. Ei ihan optimaalinen, mutta yllätyin. Ja lauta ei mennyt miksikään. Eikä se pilalle mene. Ellei ollut jo. Kantit ruostuu varmaan tossa. Tää kuivata hyvin. Monot ei oo ehkä ihan veteen tarkoitettu. Vois sanoa, että paremmin toimii kuin vesilauta rinteessä, mut sit taas aika sama kuin vesilauta puuperä. Eli taso olisi ollut.